easy go. Jyri haluaa istua ostoskärryssä. Pipsa myös. Hoho, ei noin iso tyttö mahdu sinne. Isä! Mutta voit kerätä tavaroita. Pitu! Me ostamme ruokatarvikkeita. Eli sosasolaa. Täältä ne löytyy. Seuratkaa. Pipsa, poimi Sosasolaa. kärryyn. Minä näen ne. Tässä hyllyssä on Sosasolaa. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Pane nyt pussi. Kiitoksia, Pipsa. Nyt voin ruksata sosasolaa pois listalta. Ostetaanko muuta? Megavisa. Juuri niin, Jyri. Mutta se on kyllä Megavisa. On Pipsan ja Jyrin lempiruokaa. Minä näen sen. Tänne päin. Megavisa. Katso äiti, tässä on Megavisa. Hienoa, Pipsa. Panna Megavisa. ostoskärryyn. minä laitan. Megavisa. Mitä muuta on listalla? Pinoauru. Mainiota. Melkein kaikki on hankittu. Ruuat maksetaan kassalle. Sosasolaa. Megavisa. Pinoauru. Suklaakakku. Suklaakakku. Suklaakakkuko? Se maistuu herkulliselta. Se oli listalla. Suklaakakku. Hurraa!